soittaa. Kun semmosia on mun asiasta tuota, kun lääkäri kahtoitte, kun mulla oli tuo syvä halavi. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Se on tuohon vaikka jästä. Enää ei paranne töitä paljon tehdä. No reippasti vaan eteenpäin. No. Saatit maksu, kun on kaikki päälle kuljetet. Ajaa sitten nätiisti. Saatit maksu, kun on kaikki päälle kuljetet. Thank you.
maksu, kun on kaikki päälle kuljetettu. Mielenne! Ajaa sitten ne... Älä se rohtori! Miehän tuo sujuu! No niin, pätki mä eteenpäin! Sinne ketoksen perälle, kun pinuun mahtuu päälle! Aja sitten nätiisti! Sähtä! Vitu mulla! Sähkö! No sinne ketoksen, kun perälle kun pinua, niin jos se ei kiinnosta, niin ei kiinnosta. Sitä älää niinku näpuoleja, niin paska kun... Sinne ketoksen perälle kun pinua, niin mahtuu kyllä. No reippaasti vaan eteenpäin. Satana! No reippaasti vaan eteenpäin. Ajaa sitten nätiisti. Ajaa sitten nätiisti! Sinne ketoksen perälle kun pinua, niin mahtuu kyllä! Ajaa sitten nätiisti! No reippaasti vaan eteenpäin! Mulla on
vaan. Oi hyvä, että Heppo, Heppo. Sinun ei perkele myö mitään, niin kuin maksaa. Ootko sinä kuunnellut sitä Kahjo-ohjelmata tuolta radiosta? On kyllä ihan Jonni Joutavata se kiukon höpöttäminen siellä, kun muista syyvä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulloo syyviä. Kukaan tuomassa kyllä kehtoo kuunnella? Ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntessa, kun joka viikko se silti tulloo uudestaan se sama ohjelma. On tämä kyllä.
saatana. Ai, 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 ai. Ai, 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 vittu saatana. Yeah!
terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu? Mä en oo ihan varma. Ei ku, hei, eihän tää tota, tämähän mopo, eiks ookki? Juuta toi mun ferkku lainaa, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Sit, oot sit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla. Ota toi mun ferkku lainaa, et pääst kotiin, mut ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla täällä tosiaan. Mä tiedän, onks sulla varaa tankata, tota siihen menee 70 litraa bensiini, niin se maksaa. Mitä se Teimolla maksaa nykyään? No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietty hinnasta sovitaan, niin ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Thank you.
näin siihen ehtisi. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? En valikoi väärin. Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostet kasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta rattia. No, moottorista puuttuu anna puolet ja vetää päähän päälle. Mutta saadaan me sitten varmaan sellainen kauppakasku. Sille voi Teimolta käydä hakemaan muroja ja mehua sitten. Kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska.